Ottaa. Jätetään tää puoleksi tuntia leivin liinan alle kohomaan, sitä laitetaan uuni päälle ja sitten kun uuni lämpenee ja pata lämpenee, niin leipä saa hetken kohota leipänä tässä. Joo, eikö shokki? Kyllä, se on siinä vähän tekeytynyt. Tän ei tarvi niin älyttömästi kohota, koska tää kohoo sit vielä täällä tulikuumassa padassa. Joka... Niin, ja se on nyt kuuma. Ja tää on nyt täällä puudissa ollut. Puoli tuntia. Ja tässä pitää olla sitten kyllä varovainen, kun tätä nostelee täältä, että se otetaan tänne jonkun alusen päällä, mutta tää on silikonia, tää kestää kuumuutta tää alunen. Niin pataleipä nostaa siihen, ja mä itse tykkään, että tää voisi nostaa leivinpaperin kanssa, jolloin ei tarvi voidella. Tai sit voi laittaa tänne vähän pikkasen öljyä sinne pohjalle, jolloin se ei niin tartu kiinni. Ja sit tää vaan tästä ehkä hieman jauhosin käsin, niin tän leivän voi nostaa. Sitten se leipä vaan, tää oli tosiaan tämmönen löysä taikina, niin sinne taputeltiin ja vedetään muutama koriste piilta tähän leivän päälle ja pikkasen ripotellaan vielä kauraleseitä. Tai voisi laittaa noita hiivaleipäjauhojakin. Niin, eli laitetaan kansi päälle ja toi kansihan meillä ei ollut uunissa, niin se ei ole kuuma. Toki se olisi voinut padan kanssa olla siellä, mutta ei se oikeastaan mitään merkitystä. Mutta nyt meillä on kuuma pata ja siellä leipä ja tää on valmis kypsymään. 225 astetta laitetaan uunin alimmalla risillä tasolla puoli tuntia ja sitten toi kansi pois, jotta se leipä saa kauniin pinnan ja saa semmoisen vartin vielä ilman kantta. Okei. Aika helpollahan tää leipä syntyy. Aikaa menee tosi paljon, mutta tosi helpolla tai vähällä työllä. Sitä ottaa, että täytyy aina silloin tällöin käydä kotona tekemässä eri vaiheita. Ja tässä vaiheessa mä vielä olin tää kypsymässä ja nyt tää tosiaan kypsyi tuolla uunissa ja näin kuuma leipä voidaan nostaa tähän näin. Tai tätä voisi myös säilyttää. Mä oon itse säilyttänyt tuolla padassa. Mehän nyt oletetaan, että tää jäähtyy hieman ja päästään maistamaan ihanaa herkullista juurileipää. Jatketaan Arjan kanssa ihan koko viikko. Siis huomenna, ylihuomenna, torstaina, perjantaina vielä tulee uusi ohje tälle syyslomalle. Mutta ei suinkaan pataleipää. Ei joka päivä, ei tietenkään, mutta kaikki reseptit löytyvät sitten makuja.fi:stä. Käykää katsomassa tämä ihana suppilovahvoidon pataleivän ohje.